kulttuurimme ja uskontomme alkulähteille. Tämä on uskomatonta, tämä on aivan upeata. Nimenomaan siis yksinomaan tämän takia kannattaa tulla tänne Eilattiin, sillä Punainen meri on aivan ainutlaatuinen. Vesi on kirkasta ja puhdasta ja joku sanoi, että täällä pystyy näkemään ihan pystysuoraan jopa parisataa metriä. Sanotaan, että ainakin kymmeniä metriä alaspäin. Ja tämä Punaisen meren eläimistö. Täällä on kuulemma 2000 erilaista kalalajia. Tämä on aivan uskomaton. Tämä on niin kuin uisit akvaariossa. Tämä snorklaus on tietenkin yksi tapa, mutta on muitakin tapoja. Voi esimerkiksi mennä tämmöiselle pienelle reissulle niin sanotulla glassbottom veneellä, jossa on lasinen pohja. Se näet kaikki samalla tavalla niin kuin snorklatessa. Tai sitten vuokrata sukellusvehkeet tai sitten tässä muutaman kilometrin päässä on akvaario, jossa on muutama vain osa Punaisen meren eläimistöstä, Punaisen meren kaloista muun muassa haita, eläviä haita, joka on sinänsä aivan mielenkiintoinen nähdä niitä. Plus sä pääset siellä semmoista tornista alas katselemaan todella tätä elämää. Tää on aivan upeaa, uskomatonta. Ei,